Teemu Virtanen, sinut tunnetaan pitkien matkojen hiihtojen erikoismiehenä ja 24 tunnin hiihdon maailmanennätyskin on hallussa. Minkälainen sulla on tässä loppukevään ohjelma hiihtotapahtumia suhteen? No se on aika tiivis nyt, että tässä on vasta pari kilpailua hiihdetty, eli Botnia Vaasa tuolla Pöyrin lähellä ja sitä ennen oli tämä neljä vuoden hiihto Jyväskylässä, eli nämä kuuluu tähän SM-sarjaan nykyään, mikä on tämä uusi tämmöinen pitkän matkan hiihdon tai maraton hiihdon, massahiihdon SM-karuselli, mutta nyt alkaa aika tiukka Finlandia hiihto, siitä sitten on Vaasaloppet, sen jälkeen on vielä Pokosta hiihto, Suomen mestaruuskilpailuihinkin pitäisi varmaan lähteä Imatralle ja sitten vielä Lapponia hiihto, että kyllä siinä aika monta starttia on, laskinko mä 5 viikkoa 8 starttia, että kyllä siinä ihan hiihtää saa. Mites sulla kun lyödään numerolappu rintaan, niin onko se sitten täysillä ja niin sanotusti verenmaku suussa, että siinä oikeasti kilpaillaan vai fiilisteletkö enemmän vai onko se ihan totista touhu? No kyllä se on edes menneen myllään sanoja lainatakseni, että aina kun numerolappu rintaan laitetaan, niin kyllä se aika totista touhua on, vaikka täytyyhän tietysti pitää tuo tietyn tyyppinen huumorikin mielessä, että tätähän tehdään sen takia, kun tästä pidetään ja rakastetaan, mutta kyllä se kovaa kilpailua tietysti on, että kyllä siellä aina niitä kärkisijoja yritetään niin hamuta ja kyllä se kovaa kilpailua on jokainen ja tietysti aina joka vuosi yrittää parantaa niitä edellisen vuoden saavutuksia, mutta toki tätä ikääkin tulee aina lisää, että jossain se täytyy sitten se kulminaatiopistekin tulla, mutta toistaiseksi suksi vielä kulkee hyvin, niin kyllä siellä taistellaan. Okei, kilpailu on kovaa. Miten sä oot käyttänyt hetken aikaa Northvossin tuotteita, miten oot kokenut, mitkä on ne sun tuotteet, mitä sä käytät kisoihin valmistautumisessa kisan aikana ja vähän kokemuksia, että miten toimii? No se mikä näissä on todella hieno homma, että kerrankin on suolaa riittämiä. Et mulla on ollut monissa aikaisemmissa juomissa ongelmassa, että ei oikein suolaa ollut. Mä itse joutunut lisäilemään niitä. Puhutaan ekstriimistä. Ekstriimistä puhutaan joo, mitä mä käytän hyvin paljon. Jos mä nyt on jollain normaalilenkillä ihan kevyesti, niin mä voin jotain turnamenttia käyttää, missä ei ole proteiinia. Siinäkin on suolaa kyllä, mutta ei ole proteiinia niin paljon. Mutta suorituksissa, kilpasuorituksissa mä teen aina ekstriimistä sen juoman. Palautusjuomana käytän sitten joko sitä strengthiä tästä, jos on vähän vähemmän proteiinia, riippuen nyt sitten minkälainen reeni on ollut. Mä käytän sitä sitten. Myöskin käytän kilpailuissakin tätä palautusjuomaa. Okay, okay. Eli mulla yleensä on niin joko mulla on mukana itse pullossa sitä ekstriimiä, jota mä juon ja ehkä joku keeli sitten. Ja jos mulla on huoltajat matkassa, kun he ei pääse joka paikkaan, ne pääsee ehkä noin 3-4 pisteeseen, silloin mä juon tätä proteiinipitoista juomaa. Yleensä en silloin strengthia, koska se on kuitenkin kilpailu. Strengthia sitten kisan jälkeen voi ottaa, missä on 50%. No varmaan endurance on sitten siinä. Joo, se on se, missä on sitä vähän vähemmän sitä proteiinia, mutta niin kuin sitä niin sanottua palautusjuomaa, niin kutsutaan näitä. Mä juon kesken suorituksenkin kyllä. Ja ne on havainnut, että ne toimii tosi hyvin ja on erittäin toimivia. Mitäs tolleen, kun sä vedät kesken kisan, niin mitä se imeytyminen? Imeytyy ihan hyvin, ei mitään ongelmia vatsassa vai? Ei mulla ollut mitään ongelmia, että varsinkin hiihdossa on tietysti vähän helpompi kuin juostessa, missä on sitä hölskymistä, mutta ei mulla hyvin imeytyy ja niissä on se suolatasapaino kohdallaan, että ei mun sen suhteen ollut mitään ongelmaa, että hyvin toimii. Alright, kiitti tästä ja tsemiä skaboihin. Kiitos, ei muuta kuin taas hiihtämään. Hyvä.